Moikka! Se on kuulkaa torstai ja täällä istuu Tarja kotona. Eilen meni lääkärille kyselyä, että mitä tehdään tuommon nukahtamislääkkeen suhteen. Ja nyt odotamme, koska lääkäri ehtii vastaamaan. Toivottavasti tänään tai viimeistään huomenna tai ainakin maanantaina. Mulla oli taas huono yö. Tää on nyt vähän liian tuttua. Joskus aamuyön tunneista on vähän nukkunut. Ihan surkeeta. Aivan sama mitä teen. Niin kun se nyt vaan jotenkin blokkaa kokonaan ton lääkkeen vaikutuksen tai melkein kokonaan tuolta. Ja tää on nyt sitten tämmöstä. Tänään kuitenkin laitoin vähän itseäni. Kun täällä on muuten Madonna täällä, kun mä sanoin, että täällä on jonkun rouvan kuva, niin onhan tää nyt tietysti, kun nämä on ristit ja aika kivat. Eikä ole liian painavat. Pikkusen tietysti venyttää tai korvalehteä, mutta se ei haittaa mua. Mutta ei ole niin kuin semmoiset täysettäis. En jaksanut muuta meikata, kun pistää voiteet, poskipunaa, huuliin vähän kiiltoa, väriaantavaa kiiltoa, ripset violetilla ja sitten yritin sitä glitteriä laittaa. En tiedä näkyykö se, mutta yritetty on. Toivottavasti Emma saa tänään autonsa ammattikoululta. Että pääsis kauppaan, jos ei, niin ei voi mitään. Huomenna sitten. Huomenna tulee tosiaan 3 tyttöä ja mun täytyy niille sitten sanoa, että mummu on nyt nukkunut niin huonoja öitä, että saavat aika lailla oma-aloitteisesti tuossa pyöriä. Ja mä luulen, että niin ne haluaakin. Eli en stressaa mistään. Otan rennosti. Ja onneksi ne on vaan yhden yön. Ja sit taas mummeli jaksaa, kun jatkaa tätä tämmöstä. Maanantaina labra ja EKG koksaa varten. Ja työtoiminta on sieltä, tiistaina röntgeni koksaa varten. Sitten on vaan mentävä puolikuolleena, ei auta mikään. Tää on tätä. Mut nyt on tosi niinku tämmönen olo. Toivottavasti tänään pääsen kauppaan ja vähän ajatuksia saa muualle. Moikka! Emma ei ole saanut vielä autoon sen, joten mä tilasin Voltin kautta nyt salaattiainekset. Oho. Ja jos Emma ei saa huomennakaan ja tuo lapset sitten mulla kyydillä, niin mä teen tonne Prismalle sitten tuon tilauksen ja Emma saa sieltä hakea sen. Tilasin jääsalaattia, eli tätä laitetaan. Tää on jälkkäri, Marabou Bubbly. Tää on tämmönen ihana kuokkee. Pissi kurkku. Sitten siellä ei ollut muuta. Olipa muuten, taisi olla aika kallis tää minileipäjuusto 2. Siellä ei ollut muuta leipäjuustoa. Juissin sokeriton päärynä. Miniluumutomaatteja. Aha, se oli tämmönen snadi. Mä ajattelin, että se on joku tämmönen superpieni ja niin oli. Pähkinöitä, ihan hyvä. Sitten 2 sokeritonta Lewis Hamilton. Mitä? Tässä oli persikka ja joku toinen. Tuolla kun mä katsoin noita kuvauksia. En muista mikä. Mutta me tehdään. Tehdään tuohon.
tehdään tohon sitten salaattia. Niin kuin mä tuohon pienempään teen, koska mä syön siitä sitten. Kivampi syödä tuossa pienemmässä. Eikä ole järkeä nyt tehdä isoa salaattia. Mä teen sen mukaan, kun syö. Jes. Tämmönen. Eli minä silppuan tässä sormissa salaattia tänne. Sopiva määrä. Pistetään nyt vielä yksi lehti. Noin. Sitten mä taittelen tämän kiinni, että se pysyy tuoreena. Ei ole tiskattu vietarjan taloudessa. Sitten me otetaan miniluumutomaatteja ja pistetään puoliksi. Nyt on ihan hyviltä. Kaikki on niin kuin oikein punaisia. Tämä on iso. Isoin siis näistä. Tämä on aika pientä. Pientäkin hyvän näköistä tomskua. Jep. Kuispoilija me pistetään, saa laittaa reilusti. Ja mä ajattelin, että jotain syötävää täytyy nyt tänään tehdä. Ja toi salaatti on ollut niin kauan mielessä. Tanskup saa mennä kaappiin. Sitten on kurkku. Vähän huono pää tossa, mutta onko? Ei. Siis ihan pää on surkea, mutta eihän se nyt haittaa. Eihän se haittaa. Mä en mistä se on roikkunut sitä päätä ikinä käytä. Tän toisen pään käytän aina. Mietin tuossa, että pitäisikö kuoria, mutta ei jaksa. Ei jaksa. Ja mä en aina jaksa pestäkään hyvää täällä. Tiedän, että moni pesee ja on tarkka, mutta mä en ole nyt en ole tarkka. Jäi vähän kurkkuakin. Sitten me otetaan tästä tää toinen puoli. Ja nyt jää toinen tämmönen mini. Tää on hyvä, kun ne on pakattu tällain erikseen. Ja nyt toi toinen mini sitten. Seuraavalle kerralle, mutta harmittaa jo, ettei siellä ollut isompaa, ei ollut kotijuustoakaan. Olisin niin kuin tosiaan valinnut sitten sen, mutta ei mitään. Kyllä tämä nyt saa. Kyllä tämä tohon on ihan hyvä, mutta onko vähän liikaakin, katsotaas. Pitääkö pistää pussukkaan tai rasiaan, tuleeko liikaa? No en mä tiedä, saadaan nyt vähän proteiinia, kun pistetään sinne toi. Ja sit näitä pähkinöitä. Siinä oli juu se grammamäärä, mutta mä en niinku osannut sitä sillä lailla. Mä paan kaikki. Mä tilaan sitten tuolta Prismalta pähkinöitä lisää, jos niikseen tulee. Sitten mulla on täällä Los Toros Pirkkalasta kevyt Thousand Island salaatin kastike. Minä tykkään kovasti. Eli täällä on nyt ihan tavallista jääsalaattia, kurkkua, tomaattia. Aika reiluun tuli nyt kastiketta. Vähän liikaa. No, se on hyvä. Leipäjuustoa, suolapähkinöitä, minipussi. Ja mun salaatti on tän näköinen ja tän syön. Ja käyn ihan tämmösenä zombimoodilla täällä, koska no unet on mitä on.
Ainoa huono on, että jos se Emma ei nyt sitä autojuttua saa hoidettua. Saan mä sit annettua Emmalle, jos kun se huomenna tuo lapset, tytöt, niin mä annan sille mun Kelakortin. Mikä sairausvakuutus? Niin, Kelakortti. Ja sit kun se hakee ne lapset lauantaina, niin se voi käydä apteekissa silloin lauantaina ja tuoda mulle. Lääke oli kirjoittanut mulle semmoista dormiksia. Semmoista on kirjoittanut, jossa lukee kyllä, että vaan viikko kerralla saa käyttää, mutta lääkäri on nyt mulle sitä kirjoittanut ja siinä... Mun mielestä siinä ohjeessa, kun mä avasin Omakannan, niin ei lukenut, että vain viikko. Mutta se on just lääkärin oma päätös se. Ja minä noudatan sitä. Emmalta tuli viesti. No niin, jatketaan. Tein tonne Prismalle tilauksen huomiselle. Emma ja Saana hakee sen ja sitten pistän irtokarkkirahaa vielä niin Sana hakee irtokarkit sitten niille. Jep. Semmoset. Oli aika helppo tehdä toi Prisman tilaus tossa mobiilisti. Mutta kun sieltä hakee jotain tuotetta, jos ei muista sen tuotteen nimeä, muistaa vaan ulkonäön. Esimerkiksi toi oululaisen reilu ne leivät, niin se ei ole paahtoleivissä. Se löytyy muistaakseni vaaleista leivistä ja sitten tietysti, kun kaikki leivät menee läpi. Et se on hankala ja sitten jotain muutakin on sillain, että kun on yrittänyt etsiä, niin ei ole löytynyt niin kuin helposti. Et jotain siellä on vielä, joka tökkii. Mutta toi on jännä. Mä luulin, että se ottaa heti sen rahan tililtä. Ei, se ottaa sen tililtä sitten, kun ne on naputtanut kaikki, tai kauttanut kaikki tuotteet laatikkoon, koska siellä on kurkku, joka pitää punnita. Ja ilmeisesti, jos puuttuu jotain tuotetta, niin se ottaa sitten sen rahan sieltä. Ja huomiselle oli 3-4. Ja vitosen se maksaa, 4,90 ja pahvilaatikko maksoi jotain, mutta tulee nyt se sitten hoidettua. Siellä on välillä niitä 0 tunteja ja 1,90 tunteja, mutta kun näin myöhään teen, että huomiselle, niin ei ollut yhtään halvempaa. Ja sitten se on tehtävä vähän niin kuin tuon Emman menojen mukaan, salaattia hampaus on. Emman menojen mukaan, että milloin haetaan. Mutta. Sitten me tehdään sen lääkkeen kanssa sillä, että mä annan huomenna Emmalle ton mun Kelakortin. Ja sitten Emma käy hakemassa ja tuo mulle lauantaina nukahtamislääkettä. Katsotaan, miten toi toimii, kun siinä oli 1-2. Mä nyt otan sen yhden silloin ja katsotaan, tuleeko uni, jos ei tule, niin sitten otetaan se toinen. Mutta siinä on, kattelin vaan tuolta netistä, että siinä pitää saada se 8 tuntia unta, muuten on takkunen olopäivällä. Toivottavasti ei vedä ihan semmoiseen koomaan mua. Mutta olisi kiva, että saisi unta. Joo. Jännä, tuommoista en ole tos koittanut koskaan, niin tulee nyt sitäkin sitten koitettua. Mutta täällä tämmönen olo. Mä syön ton salaatin loppuun, kun mä hoitelin tässä nyt noita tommosia kauppajuttuja ja muita. Mä en halua sille Emmalle sitä vaivaa, että se joutuu kiertämään kaupassa kauhean määrä. Mä mieluummin teen niin, että sen ei tarvi kun hakea laatikkoja sitten saana valkkaa ne karkit. Näin. Tämmöisillä me mennään sitten ja mä oon täällä kirjoitellut sitten ensi viikolle justiin, että mitä kaikkea mun pitää ostaa itse ja katsotaan, mikä on nyt sitten olotilat, niin kuinka onnistuu tää meikäläisen ensi viikon ostelut ja muut.
Niin. Jep. Täällä, kun on sutanut täältä juttuja, niin teen uuden lapun tonne. Mut joo, täällä lyö tyhjää aika lailla ja katsotaan. Tää päivä menee nyt tässä näin. Nyt on jo ties mitä kello. 4. Oo, on jo 4. Niin koitan pärjätä. Tässä tuli nyt vähän tämmönen. Nämä on nyt siis niin nää, mutta viikonloppuna tulee vähän iloisempaa, kun tulee 3 tyttöä tänne yhdeksyväksi. Ja huomenna on ostosten purkaminen ja katsotaan. Pidä itsestäsi hyvää huolta, olet arvokas.